taikurin hatusta perhonen. Kesäinen metsä äänistä lapsien. En huomaa ihmeitä sirkuksen. Omani etsin yöhön kulkien. En kaipaa täysin. Kohtaaminen on toiselle antautumista. Liittyy kauhean voimakkaasti mun työhön, joka on nimenomaan antautumista tähän hetkeen, että ei oikeastaan mitään muuta ole. Ei voi kohdata, ellei suostu siihen. Että monesti mä oon huomannut, että huono kontakti syntyy just siitä, että ei kuunnella, ei olla tavallaan siinä tilanteessa ollenkaan läsnä. Että ei kohdata. Voi valmistautua rentoutumalla ja jotenkin olemalla mahdollisimman oma itsensä, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan, kauhean vaikea määritellä, mikä se minä olen, koska mä oon nyt tässä toinen kuin ehkä 2 tuntia sitten jossain kuvauksissa tai tunnin päästä kotona, ei edes tunnistettava henkilö. Mutta kyllä mä uskon, että sellainen, että jos mä päätän, että mä oon tässä nyt sun kanssa tämän hetken, niin silloin mä siihen valmistaudun myös, että ne on niin kuin isoja valintoja. Kyllä mä koen olevani ihan kontaktissa elämään ja omiin itseeni ja muihinkin, kun mä oon esimerkiksi yksin kotona. Tai mä keskityn johonkin työhön tai muuten. Mutta siis tämä elämähän saa täyttymyksen vasta silloin, kun me ollaan toistemme kanssa yhdessä. Mulla on ollut lapsia nyt 2,5 vuotta. Ja mähän oon ihan toisenlainen ihminen nyt, kun mä oon koko ajan kontaktissa ja joudun kohtaamaan joka sekunti semmoisen pienen ihmisen. Se ei anna mun olla hetkeäkään rauhassa. Itse niin kuin pakottaa mut antautumaan ja antamaan sille ihan kaiken. Niin mä olen muuttunut ihmisenä hyvin paljon, varmaan jokainen vanhempi sanoo sitä samaa, mutta että kokonaisia meistä tulee vasta sit siinä yhteydessä muihin. No, mulla on ollut kokemuksia, hyviä kokemuksia semmoisesta heittäytymisestä vähän niin kuin leirielämään. Et elokuviahan tehdään se 2-3 kuukautta intensiivisesti ja sitten se bändi hajoaa niin sanotusti, että kaikki menee omille teilleen eikä enää muuta jää kuin se itse elokuva. Ja sitten se kohtaa täyttymyksensä sitten siellä elokuvateatteri Kankaalla. Että siitä jää kliseisesti sanottuna tyhjä olo. Sä oot niin kuin iholla tavallaan niiden ihmisten kanssa sen. No, 1,5 vuotta ehkä voi olla myöskin, että sä otat ne niin kuin sun läheisiksi ystäviksi ja näytät niille kaiken ja annat itsestäsi ihan kaiken. Näyttelijänä joutuu itkemään ja nauramaan ja joskus olemaan vähissä vaatteissa, joskus talvipakkasilla, niin kuin talviturkissa, mitä tahansa, syödään yhdessä, kärsitään yhdessä, koetellaan niin kuin, ja sitten kaikki häviää. Niin silloin myös ymmärtää sen, että tämä mikään elämässä ei ole pysyvää. Et mulla on vielä sen kanssa tekemistä. Mä tykkään nimenomaan siitä hetkestä, kun on joku sellainen niin kuin kohtaus, joka kantaa, että aistii sen, että nyt me uskotaan tähän kaikki. Tämä ei ole totta, mutta me kaikki uskotaan tähän, että aika erikoista, että me ollaan tässä yhdessä. Se on hienoa ja siinä ei ole mitään juopaa niin kuin näyttelijän ja sen yleisön kanssa. Kaikkihan me koetaan siinä niin kuin ihmisenä. Lukemaan, en tiedä kuinka opinkaan. Tarinasi pilviin kirjoitan. Meren pohjaan nimesi kaiverraan. En kaipaa täysin sateen kaarta tai mitään muuta, kun sinut viereni vain saisin, kuuma sydämeni maalaisin. Taikuri nostaa hattuaan, tuttu hopean hohde hiuksissaan, hän puoleeni kääntyy ja kumartaa, tähtisumu taivaalle katoaa. Pystyy heti sanomaan
siis ensimmäisen lapsen syntymä ja hänen kohtaaminen, se ensimmäinen katse oli siis niin valtava kokemus, että en unohda sitä koskaan. Et melkein rupeaa itkettää pelkkä ajatuskin, että sitä ei unohda. Et kun ensimmäisen kerran tapaa sen lapsen, jota on sisällä kasvattanut ja jonka kanssa elää siitä lähtien joka päivä, niin se oli hieno. Vieräni vain saisin, kuuma sydämeni maalaisin. Taikuri nostaa hattuaan, tuttu hopean hohde hiuksissaan. Hän puoleeni kääntyy ja kumartaa, tähti sumun taivaalle katoaa. En kaipa täysikkuuta, sateenkaarta tai mitään muuta, kun sinut vieneni vain saisin, kuva sydämeni maalaisin.